lähestulkoon identtinen aika Puhokaiselle ja Hänniselle. 200 nopeampi oli Hänninen. Kakkosena Antti Hänninen, kolmas Eetu Puhokainen. Kakkosella kolmosella eroa Emil Pohjolaan vajaat 12 sekuntia. Pyöriät vaan maalin tulos, että on ollut määrätty sinne sekunnilla, että on hyvä tilattu. Ja maalin tuossa kaksikin pyörää nyt ihan perää.
Vähäkangas. Tuolta käsin, jos et ole lähdössä kiertelemään päin, että